Miten menee? Tervetuloa OS:n viikon kertaukseen. Katsotaan siis, mitä viimeisen viikon aikana on tapahtunut. Päivityksessä Portal-huoneisiin Nexus mukaan lukien tuli 3 uutta määränpäätä. Korrok, Karralangar ja Caterby. Dragon Hunter Crossari värjättiin Olmin näköiseksi ja näin sen helpommin erottaa Dragon Crossbowista. Runepouch on ollut saatavilla vain Bounty Hunter-palkintokaupasta ja on aiheuttanut päänvaivaa niille, jotka ei osallistu PvP:hen. Näin ollen Runepouch on nyt lisätty Slayer-mestareiden palkintokauppaan ja maksaa siellä 1250 Slay-pistettä. Viimeinkin Edgevillen Furnasea voi nyt käyttää free-to-play-maissa. Mobiiliuutisista sen verran, että mikäli loit ukkosi Game Centerin avulla iOSilla, voit nyt yhdistää sähköpostiosoitteen pelitiliisi. Tämä onnistuu Account Management -tabin kautta pelissä. Yhdistämisen ansiosta voit kirjautua tietokoneella ja liittää tiliisi autentikatoriin, joka lisää tilisi turvallisuutta ja näin ollen voit myös suorittaa Stronghold of Securityn. Tulevaisuuden varalle tiimimme ehdotti seuraavaa. Tiimimme on huolissaan Birdnestien ja Sarabrevien tippuvasta hinnasta. Tästä johtuen kaikki PVM Nest-palkinnot on poistettu. Poikkeuksena tähän on Giantmole. Birdhouseihin tullaan myös tekemään muutoksia. He tulevat pienentämään mahdollisuutta saada linnunpesä Birdhousesta, joka pohjautuu Hunter-tasoosi ja Birdhousen tasoon. Näitä muutoksia odotetaan ensi viikon päivitykseen yhteisön palautetta odotellessa. Premium Club-jäsenyys 2019 on nyt saatavilla. Kyseinen paketti on paras paketti jäsenyyttä, jonka Jakex tarjoaa. Muista, että voit myös ostaa Premium Clubin OS-bondeilla. Premium-jäsenyyttä ei pysty ostamaan iTunesista tai Google Playsta, ja teknisistä syistä, mikäli sinulla on jo mobiilijäsenyys voimassa, et myöskään pysty ostamaan Premium-jäsenyyttä. Joulukuussa Jakex ylläpitää pelaajatyöpajoja USA:ssa ja UK:ssa. Ne, jotka kutsutaan osalliseksi, saavat tulla studioon ja antaa palautetta siitä, mihin suuntaan OS:n tulisi mennä seuraavaksi. Kutsusähköposti lähetetään satunnaisille pelaajille niistä, jotka ovat kiinnostuneita. Mikäli saat kutsun, täytä kaavake ja auta muotoilemaan OS:ää. Ensi viikolla on PvP All Stars, jossa 16 tunnetuinta sisällöntuottajaa kilpailevat 30 tonnista. Tapahtuma striimataan livenä Twitchissä kanavalla Old School RS lauantaina 24. marraskuuta. Ja tällä viikolla uusi verkkosivu avattiin, jossa saat kaiken tarvittavan lisätiedon. Sivu löytyy osoitteesta osrsallstars.com. Nokka kohti sivua ja katso, mitä on tarjolla. Et halua missata tätä tapahtumaa. Tämän viikon valokeilassa ensinnäkin KL Senpai tuotti nämä skillcape-aiheiset hupparit, jotka saivat valtavasti suosiota Redditissä. Jotkut ehdottivat, että näitä huppareita saisi käyttää vain ne, jotka pystyvät todentamaan omaavansa kyseisen 99-taidon. Ja viimeiseksi pieni hiljainen hetki Fuselle, joka ei enää ole niin hardcore kuin ennen, kuoltuaan Theatre of Bloodissa omatessaan huikean 2200 totalin. Wait, oh, we're trolling, we're all trolling. We're trolling, we're taking hits. It died. Oh, Fuse dead! You're oh my god. Oh my god, I actually just died. Oh my god. Mutta tämä ei Fusea lannistanut, joka aloitti välittömästi uudella Hardcore Ironmanilla. Tässäpä taas kaikki tällä kertaa, katsotaan näemmekö ensi viikolla. Heippa!